Laita suvikin. Rauhoita kurva äiti. Erittäin hyvä, ellen täydellinen. Tää jätkä jätekaa. Ei vittu oikeesti. Ai saatana. Asukko kenties Porissa? En, asun Siilijärvellä. Se pellonen. Täällä on Siilia järvessä, kannattaa varoa. Tää on yhtä sekoinen Tinen. Erittäin hyvä, täydellinen. Halo. Vittu kun oksettaa. Täydellinen. Me kattaa vähän Xbox Storeista sitä rahaa. Kun mä No? Mahtava! Mä en tiedä. Oota. Mä etsin sen täällä. Pistä soimaan. Erittäin hyvä, ellen täydellinen. Erittäin hyvä. Tää jatkaa. Pim, pim. Kuka on tälle et puhu kerran. Aha, mulla mukaan ei oo 2 euroa ja semmosta. Jaha. Mulla mukaan ei oo sitten niinku 2. Jaha. Mitä? Kuuluu Marja-Leena. Onko kaiken Jätkä kattonut vähän salkkareita. Heti näköjään sai lippuasta. Meikä kyllä oo. Ei, jätkä niin mielissään, että... Joo! Vittu, meillä oli hauska. Joo, keskellä. Joo, ei mitään. Ei saatana, kun maahan sattuu. Ai, en tiedä. Oh. Älä jaksa, Fogua. No wonder we never fit in. Maybe I should just go all in and get some plastic tits and a Mistä räjäytettiin? plastic brain. Just like the people who run this country. No niin, räjähtihän se. Luulikka. Kyllä tyhjä. Hei, mä reitin muuten omaa mopoa justiinsa, voi helvetti. Otetaanpa mekaanikolle nyt tässä. No? Mitä? Ei tiedetä. Tää jätkä ihan hullu. Mun maha vaan sattuu. Mun maha sattuu. Mitä? No mikä, kyllä mä tiedän kaikki glitchit. Oota, missä me ollaan, pitäis eka saa tietää. Ai saatana. Let's go back to 98 with possibly Onko tää se parkkihallin paikka from vai? Stardust. Ai se mistä ei pääs niitä sivulta sisään, onko se?